Ensimmäisenä meillä on Tiina Muukkonen. Mä mietin, että tarviiko mun tehdä tässä mitään vai tuleeko se sieltä? Mä olen täällä paikalla valmiina. Hyvää iltapäivää munkin puolesta. Eli mä oon Tiina Muukkonen ja Ensi- ja Turvakotien liitosta tuun. Olen ollut tosi otettu näistä puheenvuoroista, jotka tässä edellä on, jota on saanut kuunnella, jota nyt pääsen kommentoimaan. Nämä on kaikki ollut todella sillä tavalla eri näkökulmista asiaa valottavia ja silti tuoneet aika samantyyppistä tietoa. Muutamia nostoja haluaisin tässä ottaa siitä, että mikä esimerkiksi on ollut yhteistä näissä puheenvuoroissa. Nyt mä en tässä tällä hetkellä näen noita mun dioja, mutta et saaks ne vielä tuohon mahdollisesti esille. Mutta saa näyttää sen toisen dian joka tapauksessa, joka mulla oli. Eli mitä me kuulimme henkisestä väkivallasta tässä? Mun mielestä kaikki puhujat otti kantaa siihen, että se on erittäin yleistä. Eijasta lähtien, että joka viides lapsi on ainakin kokenut sitä, ja sitten jos maailmanlaajuisesti ajatellaan, niin sehän oli yksi kolmasosa lapsista, jotka on ehkä kokenut tätä henkistä väkivaltaa. Samaten muissa puheenvuoroissa tämä yleisyys tuli hyvin vahvasti esiin. Ja sitten toisaalta sen vastapainona tämä tunnistamisen vaikeus ja avun tarjoamisen hankaluus, eli että onko meillä itse asiassa minkälaista apua tarjolla lapselle tai vanhemmallekaan. Myöskin seuraukset nähtiin ja kuultiin tässä, että ne voi olla aika isoja ja vakavampia kuin fyysinenkin väkivalta. Sitten yksi, mitä palluratossa mulla ei ole ollut, mutta mikä tuli näissä puheenvuoroissa monessa toistui nyt, kun kuulin teidän puheet, niin oli ylisukupolvisuus. Eli se, että miten se siirtyykään sukupolvelta toiselle. Niin kuin monta tämmöistä yhteistä teemaa tuli näissä esityksissä. Sitten myös tämä, että henkinen väkivalta ei esiinny yksinään, mutta sitä ei kyllä tutkita yksinään. Sitten yhtenä kysymyksenä tästä seurasi itselleni, että no kuka ja missä sen sitten ottaa käsittelyyn. Että kuka käsittelee niiden lasten kanssa heidän kokemansa henkistä väkivaltaa, kuka auttaa heitä. Tämä on sellainen kysymys, joka nousee näistä tämän meidän päivän seminaarin pohjalta. Sitten yhtenä asiana mulla tuli mieleen tämä, joka yhdisti myös montaa puheenvuoroa, tämä tahallisuus- ja tahattomuuskriteeri, että se on ilman muuta merkittävä tekijä ottaa esille silloin, kun puhutaan rikostutkinnasta. Mutta ihan niin kuin Pia Mäenpää tuossa edellisessä puheenvuorossaan sanoi, niin vaikka jos ei kysymys olekaan rikoksesta, niin se voi silti olla hyvin vahingollista lapselle. Eli rikostutkinnassa tämän tahallisuuden näyttäminen on tietenkin aivan merkittävä tärkeä asia, mutta sitten taas lapsen hyvinvoinnin näkökulmasta on ylipäätään tärkeää huomata se, että tapahtuuko sitä ja tunnistaa se. Ja sitten seuraava dia, henkinen väkivalta. Että se on mitä suurimmassa määrin tunne. Se on teko, joka voi olla vaikeasti tavoitettavissa. Se kuuluu näistä puheenvuoroista, että se voi olla yksittäinen teko ja kohta, josta saa kiinni, mutta se teko voi olla hankala tavoittaa. Nämä esimerkit oli monesti sellaisia, missä tuli hyvin esille se lapsen kokema tunne tai se, mikä lapselle aiheutetaan siitä henkisestä väkivallasta. Et se on toki muutakin se henkinen väkivalta kuin tunnetta, mutta miten se todennetaan? Tämä vaikeus tuli esille, eli että meillä ei tähän ole, niin kuin, jos rikostutkintaa ei oteta lukuun, niin ei ole hirveän monia keinoja sitä. Esimerkiksi sosiaalipalveluissa
ja muissa palveluissa, joissa lapsiperheitä kohdataan, niin ole keinoja sitä saada kiinni. Ja se tuntuu tietenkin olevan ehkä itsestäänselvyys, mutta kuitenkin haluan sen tässä sanoa, että tämä henkinen väkivalta tapahtuu suhteessa, eli lapsen suhteessa johonkin merkittävään aikuiseen ja yleensä siihen vanhempaan. No, sitten mä katsoin niitä osallistujien toiveita siitä, että mitä toivotaan, että tässä seminaarissa käsitellään, niin otetaan se seuraava dia. Mä halusin nyt tässä näyttää teille tämän kasvatuksellisen väkivallan nelikentän, eli meillä on tämmöinen Ensi- ja turvakotien liitolla tällainen nelikenttäkortti, jossa toisella puolella on kasvatuksellisen väkivallan puoli ja toisella puolella sitten se hyvän kasvatuksen puoli tästä nelikentästä. Ja tässä on määritelty tätä henkistä väkivaltaa, se on tuo vasemmalla alhaalla oleva kulma, että mitä kaikkea se on. Tämä on yksi tapa jäsentää, että väkivalta on aktiivista tekemistä ja se on jotain, joka kohdistuu siihen lapseen, ne on tilanteita ja tapahtumia, väkivallalla uhkaamista, symbolista aggressiota, pelottelua, näkymättömäksi tekemistä ja näitä, mitä me kuultiinkin tässä esityksessä monissa aikaisemmissa, näitä tunnusmerkistöjä, mitä ne on. Ja sitten tässä on tämä laiminlyöntipuoli, eli kuvaa sitä lapsen ja läheisen aikuisen välistä suhdetta ja vuorovaikutusta, eli sitä vanhemman suhtautumista ja asennetta siihen lapseen ehkä enemmän ja sitä välinpitämättömyyttä, vanhemman välinpitämättömyyttä lapsen tarpeita kohtaan ja tunnetasolla sitä, että ei ole saatavilla eikä vastaa niihin lapsen tarpeisiin. Mä halusin tämän näyttää myös sen takia, että tämä jako on ihan mun mielestä mahdollinen ja toimiva asiakastyössä. Eli ajattelen, että näitä kortteja voi näiden avulla ottaa puheeksi vanhempien kanssa tämän henkisen väkivallan ja myöskin sen fyysisen. Eli tarkastella sitä omaa vanhemmuutta ja kasvatustapoja, että löytyykö näitä tai että onko sellaisia asioita, mihin haluaa omassa vanhemmuudessa kiinnittää huomiota. Ja sitten otetaan se seuraava dia. Eli kannustavan kasvatuksen nelikenttä. Tämän kortin toisella puolella on sitten taas sitä, että mitä tämä henkinen hyvä ohjaus ja mitä henkinen lapsen perustarpeista huolehtiminen sitten olisi. Ja täältä löytyy ne hyvät puolet. Ja tämä kortti on aika käyttökelpoinen todella sitten tuomaan näitä esiin ja ottamaan puheeksi. Eli tämä oli yksi sellainen asia, mikä mun mielestä toistui näissä mainioissa puheenvuoroissa aiemmin, että tämä tunnistamisen vaikeus ja siihen vastauksena mä sanoisin, että se puheeksi ottaminen on se tärkeä avain. Eli ottaa puheeksi, vaikkei tiedä, että onko tämä asia edes hyvin vai huonosti, niin lähteä tästä puhumaan vanhempien kanssa, mutta myös lasten kanssa. Ja sen jälkeen vasta voi lähteä miettimään niitä, että millä tavalla siihen puuttuu, että tämä tunnistaminen ja puheeksi ottaminen kulkee käsi kädessä. No, sitten vielä se seuraava dia, ja sekin on sitten yhdestä välineestä, eli meillä on tällainen vauvan turvakortti, ja tämä on sitten yhdistelmä tällaisesta näistä edellisestä, eli tuosta nelikenttäkortista, ja sitten tämmöisestä väkivallan ympyrästä, joka on aikuisille tehty väline 90-luvulta, joka on hirveän käytetty väkivaltatyössä, niin ollaan mietitty yhdessä HEKin kanssa, Helsingin ensikodin kanssa, että mitä tämä tarkoittaa vauvalla, että turvallisuutta ja hyvää hoitoa. Tuossa keskikohdilla on suurin piirtein tuo henkinen hyvinvointi, että mitä hyvää vauva tarvitsee. Sitten se seuraava dia on tämän saman kortin kääntöpuoli, eli miten vauva kärsii välinpitämättömyydestä ja väkivallasta. Ja siinä on tämä henkisen väkivallan näkökulma. Ja siinä on niin kuin tarkempia näitä
kysymyksiä ja ajatuksia siitä, että miten sen voi ottaa puheeksi tai miten sen voi tunnistaa. Eli nämä on niin kuin vinkiksi. Ja näitä kumpaakin välinettä saa tilata meiltä Ensi- ja Turvakotien liitosta, eli nämä on ihan saatavissa olevia materiaaleja, ja näitä aika paljon onkin jo eri puolille tilailtu tässä vuosien mittaan, mutta niitä todellakin vielä saa. Painetaan sitä mukaan, kun niitä tarvitaan. No, sitten seuraava dia. Mä halusin sitten ottaa tähän tällä hetkellä. Mä oon rakastunut tähän lapsen hyvinvoinnin teoriaan, tämä on mun rakkaus tällä hetkellä, että mitä tilalle ja mitä tarvitaan. Niin mä ajattelin, että jos sitä henkistä kaltoinkohtelua ja pahoinvointia halutaan poistaa, niin me tarvitaan tietoa siitä, että mitä hyvää tarvitaan tilalle. Me tarvitaan tieto siitä, että mikä lapsen hyvinvointia rakentaa. Tämän tutkimuksen mukaan, Fattoren, Masonin ja Watsonin mukaan se hyvinvointi koostuu turvallisuudesta, myönteisestä minäkuvasta ja toimijuudesta. Eli lapsella pitäisi olla näitä kaikkia. Ja että tämä hyvinvointi rakentuu tunteina ja suhteissa. Eli mä ajattelen, että niitä vanhempia voi, jos vanhempien kanssa työskennellään, muualla kuin siinä rikostutkinnan kohdassa, niin haastaa miettimään, että millä tavalla he huolehtii näistä asioista. Kuinka he asettuu tukemaan lapsen tunnetta siitä, että he on turvassa. Kuinka he asettuu tukemaan lapsen myönteistä minäkuvaa niin, että lapsi voi tuntea joka päivä, että mä oon ihan ok, jos ei ihan koko ajan, mutta joka päivä jossain kohtaa, että mä oon ihan ok. Miten tunnetta siitä, että lapsella on sitä toimijuutta? Ja sitten tämä kaikki niin kuin tässä suhteessa vanhempaan. Mä huomaan, että mun aika alkaa pikkuhiljaa päättyä, eli mä en pysty kauhean paljon pidempää kertomaan, mutta että mä ehkä vielä menisin siihen diaan, missä on väkivaltaa laiminlyönti kasvatuksessa, eli tunnista, puutu ja auta. Tämmöinen virtuaalikirja meillä on Ensi- ja Turvakotien liitossa, josta voi käydä katsomassa lisää vinkkejä siihen, millä tavalla tätä asiaa otetaan puheeksi vanhempien kanssa, ehkä myös lapsen kanssa. Ja sieltä löytyy jo ensimmäisiä, sieltä löytyy myös nämä nelikenttäkortit, jotka voi tulostaa, jos ei halua niitä tilata, ja myöskin meidän turvakymppi, joka on puheeksioton väline, niin löytyy myöskin sieltä ensimmäiset versiot siitä, ja siitä olisi voinut puhua vielä lisää, mutta nyt ehkä lopetan tähän, kun olen aikani käyttänyt. Kiitos. Kiitos Tiina. Tässä saatiin paljon ihan konkreettisia työvälineitä myös ja materiaaleja voi käydä sitten kuulijat ja katsojat itse hakemassa lisää. Mennään suoraan seuraavaan kommenttipuheenvuoroon. Eli meillä on professori Kaisa Aunola Jyväskylän yliopistosta, joka on otsikoinut esityksen Sinusta ei sitten ole yhtään mihinkään. Ole hyvä, Kaisa. Kiitos. Hyvää iltapäivää kaikille täältä Jyväskylästä. Mä olen tosiaan Kaisa Aunola Jyväskylän yliopiston psykologian laitokselta. Ja tässä omassa kommenttipuheenvuorossani lähestyn päivän teemaa psykologisen kontrollin ja vanhemmuuden uupumuksen näkökulmista, jotka ovat omaa tutkimusaluettani ja joiden näen linkittyvän keskeisellä tavalla tänään kuultuihin puheenvuoroihin. Ihan alkuun tässä haluaisin kiittää Terveyden ja hyvinvoinnin laitosta tämän äärimmäisen tärkeän webinaarin järjestämisestä ja kaikkia puhujia esiin nostetuista ja ilmiön ymmärtämiselle silmiä avaavista näkökulmista. Ja kuten näissä puheenvuoroissa on tuotu esiin,
henkinen väkivalta ilmiönä on lapsen kehityksen näkökulmasta mitä suurimmissa määrin väkivaltaa, mutta sen todentaminen ja siihen puuttuminen on äärimmäisen haastavaa. Ja edellisistä puheenvuoroista kävi ilmi, että ennen kuin henkisestä väkivallasta voidaan rikosoikeudellisesti tuomita, tulee se osoittaa tahalliseksi osoitetuksi. Ja kuitenkin tämä henkinen väkivalta ilmiönä on siitä haasteellinen, että vaikka pienellä joukolla vanhempia sen harjoittaminen voi olla tahallista ja tietoista, niin kuitenkin sitä tapahtuu hyvin paljon tahattomasti ja tiedostamatta. Ja ennen kaikkea, kuten aiemmissakin puheenvuoroissa on tuotu esiin, impulsiivisesti ja harkitsematta erilaisten tunnekuohujen vallassa. Ja tämän vuoksi näenkin, että tämmöinen ennaltaehkäisevä lähestyminen tähän henkiseen väkivaltaan on ensisijainen. Ja nyt voitaisiin ottaa seuraava dia, kiitos. Eli tässä omassa puheenvuorossani esittelen ensin käsitteen psykologinen kontrolli ja miten se voidaan nähdä henkisen väkivallan muodoksi. Ja sen lisäksi sitten tarkastelen vanhemmuuden uupumusta tämän psykologisen kontrollin taustatekijänä ja lasten kaltoinkohtelun taustalähteenä. Ja sitten myös sitä, että miten tätä vanhemmuuden uupumusta voidaan tunnistaa ja miten siihen voitaisiin ehkä ennaltaehkäisevästi puuttua. Otetaan seuraava slaidi. Mitä psykologinen kontrolli on? Tässä on tähän laittanut erilaisia esimerkkejä psykologisen kontrollin muodoista, miten se vaikkapa verbaalisesti vanhemman toiminnassa saattaa ilmetä. Ja jos otan nämä ensimmäiset esimerkit, niin psykologinen kontrolli voi ilmetä lapsen syyllistämisenä ja ahdistuksen tunteen herättämisenä. Tämmöisillä lauseilla, kuten vaikkapa sinun takiasi oli raatanut ja uhrautunut. Sinun tulisi arvostaa sitä, kuinka hyvin sinun asiasi ovat. Ymmärrätkö ollenkaan, miten paljon joudun kärsimään sinun takiasi? Ja jos otan seuraavat esimerkit, niin psykologinen kontrolli voi ilmetä myös lapsen syyllistämisenä ja vastuuttamisena vanhemman tunteista. Eli vanhempi voi vaikka osoittaa, kuinka häpeissään hän on lapsen tunteen purkauksista tai ajattelusta, tunteista ja ajatuksista. Älä itke, äitiä hävettää. Lopeta tuo kiukkuminen. Ihmiset luulevat, etten osaa kasvattaa lastani. Aina sinua saa hävetä. Ja jos otetaan seuraavat esimerkit, niin psykologinen kontrolli voi ilmetä myös niin, että vanhempi mitätöi lapsen tunteita, tunnekokemuksia ja ajatuksia, jättää huomiotta lapsen tunteet ja kieltää näitä lapsen tunteita ja ajatuksia. Mitä sinä itket? Ei tuo sattunut. Et sinä edes tiedä, mitä oikea kipu tuntuu. Et sinä voi tuosta loukkaantua. Älä selitä, kyllä minä tiedän, mitä sinä ajattelit. Ja niin poispäin. Ja jos otetaan seuraavat esimerkit, niin psykologinen kontrolli voi edelleen ilmetä lapsen persoonaan kohdistettuna kritiikkinä käytöksen sijaan. Eli vanhempi kohdistaa kritiikkinsä lapsen persoonaan, vertaa häntä muihin sisaruksiin tai tovereihin ja viittaa hänen persoonallisuuden ominaisuuksiinsa pikemmin kuin käytökseen pyrkiessään ojentamaan häntä tai kasvattamaan häntä. Sinua typerämpää saa hakea. Voi kun olisit niin kuin veljesi. Katsoisit mallia naapurin Matista, hän ei ikinä kiukuttele. Nämä olivat tämmöisiä tyypillisiä esimerkkejä tästä. Ja viimeisenä esimerkkinä mulla on täällä psykologisesta kontrollista esimerkit siitä, kuinka vanhempi voi käyttää kiintymyssuhdettaan lapseen ja että vanhemman hyväksyntää tämmöisenä ehdollisena vallankäytön välineenä. Eli vanhempi osoittaa hyväksyntänsä ja myönteisiä tunteita lapselleen ainoastaan, jos lapsi tuntee, ajattelee ja toimii niin kuin vanhempi toimii. Esimerkiksi sanomalla, jos sinä olet tuota mieltä, niin turha kuvitella, että haluan olla täällä kanssasi. Tai sitten sanomalla, että en ota sinua syliini ennen kuin rauhoitut. Eli jos mietitään vaikka
pientä lasta, niin jos hän on valtavan tunteen vallassa, niin se mitä hän tarvitsee on nimenomaan se vanhemman syli ja vanhemman apu tunteiden hallitsemiseen. Mutta tällaista psykologista kontrollia käyttävä vanhempi käyttää tätä omaa hyväksyntäänsä vallan välineenä ja antaa sitä hyväksyntää vain, jos lapsi toimii niin kuin vanhempi haluaa. Ja jos mennään seuraavaan diaan, niin tässä on sitten vielä sanallisesti ilmaistuna nämä psykologisen kontrollin eri muodot. Eli syyllistäminen, ehdollinen hyväksyntä, yksilön persoonaan kohdistuva kritiikki ja vertailu, lapsen näkökulman huomiota jättäminen tai mitätöinti. Ja vaikka nuo äskeiset esimerkit olivat tämmöisiä verbaalisia esimerkkejä, niin tämä psykologinen kontrolli, ihan niin kuin henkinen väkivalta yleensäkin, voi ilmetä ihan kaikessa vuorovaikutuksessa, perheen yleisessä ilmapiirissä, ilmeissä, eleissä, vanhempien käytöksenä. Eli se ei vain ole näitä sanallisia ilmauksia. Ja jos mennään seuraavaan diaan, niin Brian Barberin määritelmän mukaisesti psykologinen kontrolli on vanhemman toimintaa, joka on tunkeilevaa ja manipuloi lapsen ajatuksia ja tunteita käyttäen lapsen kiintymyssuhdetta vanhempaan hyväksi. Eli tällä tavoin vanhempi kohdistaa lapsensa psykologisen kokemuksen, tai vanhempi puuttuu tähän lapsen psykologiseen kokemukseen ja kohdistaa paineen ajatella ja tuntea sillä vanhemman toivomalla tavalla. Eli sen sijaan, että vanhempi puuttuisi lapsen käytökseen, hän puuttuukin lapsen tunteisiin ja ajatuksiin. Ja tällaisella toiminnalla hän ei ole vastaanottavainen näille lapsen itsemääräytyvyyden tarpeille, vaan lapsen toimintaa alkaa sitten ohjata pelko sitä vanhemman hyväksynnän menettämisestä ja tai pyrkimys lunastaa se vanhemman hyväksyntä. Jos mennään seuraavaan dian, niin voidaan pohtia, että mitä sitä seuraa. Tänään on monissa esityksissä kuultu, mitä tällaista henkisestä väkivallasta voi seurata. Ja nämä samat seuraamukset on sitten myös tällä psykologisella kontrollilla. Eli ennen kaikkea tutkimusten mukaan tällaisen toiminnan vaikutuksesta lapsen syyllisyyden ja häpeän tunteet lisääntyvät. Ja tämä alkaa sitten vaikuttaa ihan siihen kokonaispersonaalisuuden kehitykseen. Ja mennään edelleen seuraavaan diaan. Eli tutkimuksessa on todettu, että tämä vanhemman psykologinen kontrolli on yhteydessä lapsen heikkoon itsetuntoon, lisääntyneeseen masentuneisuuteen, ahdistuneisuuteen, sosiaaliseen vetäytymiseen, mutta myös käytösongelmiin, niin kuin tänään tuotiin myös Eija Paavilaisen esitelmässä esiin, ja heikkoon koulusuoritumiseen, identiteetin kehityksen ongelmiin. Ja mielenkiintoista on, että tämä yhteys on löydetty lapsen iästä, sukupuolesta, kulttuurista ja mittaustavasta riippumatta ihan ympäri maailman. Eli tällä psykologisella kontrollilla ja henkisellä väkivallalla on todennettu olevan lapsen kehitykselle merkittäviä seurauksia. Ja uusimpien tutkimusten mukaan näyttäisi myös siltä, että vanhemmat, jotka käyttävät paljon psykologista kontrollia, niin näiden lapset käyttävät myös omissa kaverisuhteissaan paljon tätä psykologista kontrollia. Eli tänään on puhuttu paljon tästä ylisukupolvisuudesta, niin myös näissä psykologisen kontrollin tutkimuksissa on näyttöä siitä, että tällainen henkisen väkivallan muoto näyttäisi ikään kuin periytyvän sukupolvelta toiselle, ja sitten myös nämä seuraukset voivat periytyä. Ja jos mennään seuraavaan diaan, niin pohditaan hetki sitä, että miksi vanhemmat käyttävät psykologista kontrollia. Ja tuossa alussa nostin jo esiin, niin kuin näissä aiemmissa puheenvuoroissakin on nostettu, että vaikka pienelle joukolle tämmöisen henkisen väkivallan käyttö ja myös tämän psykologisen kontrollin käyttö väkivallan muotona voi olla tahallista ja tietoinen valinta kasvattaa lasta, niin suurimmaksi osaksi tutkimusten valossa näyttäisi siltä, että ainakin tämä psykologinen kontrolli arjen kasvatustilanteissa näyttäisi olevan enemmänkin tällaista aika impulsiivista ja harkitsematonta ja vanhemman tahdosta riippumatonta, sillä se liittyy usein nimenomaan vanhemman omaan pahoinvointiin
Ja otetaan seuraava dia, niin tässä on näytetty näitä psykologisen kontrollin taustalla vaikuttavia tekijöitä. Eli tutkimuksessa on havaittu, että masentuneisuus ja uupumus, vanhemman heikko itsetunto, pyrkimys täydellisyyteen, perfektionismi, tai sitten vaikeus sietää vaikeita tunteita, käsitellä vaikeita tunteita, herkkyys loukkaantua, nämä tunnesäätelyn ongelmat on tämän psykologisen kontrollin taustalla. Mutta toisaalta myös sitten lapsen haastava temperamentti. Eli jos lapsi on temperamentiltaan haastava, niin silloin vanhemmat helpommin hänen kanssaan sitten sortuvat käyttämään näitä ei niin suotuisia menetelmiä niissä arjen tilanteissa. Eli kaikkinensa voitaisiin ajatella, että vanhempi, joka kokee syystä tai toisesta itsensä voimattomaksi tai keinottomaksi lapsen haastavan käyttäytymisen edessä, on riskissä käyttää psykologista kontrollia. Ja näitä samoja teemoja nousi esiin näissä tämän päivän puheissa. Eli siellä käytännön esimerkkeissä vanhemmat toivat esiin sitä väsymystä ja stressiä ja arjen haasteita, jotka sitten sai aikaan sen, että ei pystynyt itseään hillitsemään ja hallitsemaan näissä erilaisissa arjen tilanteissa. Sitten mennään seuraavaan diaan ja siitä suoraan seuraavaan. Eli nyt menen tähän vanhemmuuden uupumukseen, mitä meillä Jyväskylän yliopistolla ollaan omassa vanhemmuuden voimavara- ja kuormitustekijät-hankkeessa tutkittu. Eli viimeksessä tutkimuksessa on havaittu, että vanhemmuuden uupumus on ihan oma ilmiönsä, joka on erillinen työuupumuksesta ja masennuksesta. Eli on todennettu, että ihan yhtä lailla kuin pitkittynyt ylimääräinen työstressi voi johtaa työuupumukseen, niin tämmöinen pitkittynyt tai runsas vanhemmuudessa koettu stressi voi johtaa vanhemmuuden uupumukseen. Ja se seuraa siitä, kun vanhemmalla käytössä olevat resurssit niissä arjen kasvatus- ja perhetilanteissa ei riitä vastaamaan niihin vaatimuksiin, joita hän kokee siellä arjessaan, niin siitä syntyy tämä uupumus. Ja seuraavassa diassa on sitten esitetty näitä oireita, miten tämä uupumus näyttäytyy. Eli se näyttäytyy tämmöisenä emotionaalisena ja fyysisenä uupumusasteisena väsymyksenä vanhempana, vanhemmuuteen liittyvinä kyvyttömyyden ja riittämättömyyden tunteina. Eli vanhemmalla voi olla kokemus, että hän ei enää ole yhtä hyvä vanhempi kuin ennen. Hän huomaa itsekin, että hän ei enää toimi niin kuin hän haluaisi toimia. Ja sitten myös tämmöisenä emotionaalisena etääntymisenä omista lapsista ja perheestä. Eli moni vanhempi, joka on uupunut, kuvaa toimintaansa ikään kuin automaattiohjauksella toimimisena. Eli hän tekee nämä peruspakolliset asiat, huolehtii ruuasta ja puhtaudesta, mutta ei jaksa olla enää emotionaalisesti läsnä lapsilleen. Ja on semmoinen vähän niin kuin unissa kulkijan olo siinä perhearjessa. Nämä ovat näitä uupumuksen oireita. Ja seuraavassa diassa on sitten kerrottu, että mitä tutkimuksesta tiedetään, mihin nämä ovat yhteydessä, nämä uupumusoireet. Ja nämä on yhteydessä, ihan jos mietitään vanhempaa itseään, niin erilaisiin pakoajatuksiin, ajatuksiin siitä, että haluaa jättää perheensä tai itsemurha-ajatuksiin, puolisoiden välisiin konflikteihin, erilaisiin riippuvuusongelmia ja unihäiriöihin. Mutta sitten tähän päivän teemaan, eli epäsuotuisaan vanhemmuuteen ja kärjistyessään lasten kaltoinkohteluun. Ihan niin tähän fyysiseen väkivaltaan kuin sitten tämän päivän teeman mukaisesti verbaaliseen henkiseen väkivaltaan ja laiminlyöntiin. Eli tästä on ihan tutkimusnäyttöä, että tämä uupumus on tähän yhteydessä ja näin ollen merkittävä riskitekijä lasten suotuisalle kehitykselle. Ja jos mennään seuraavaan diaan, niin siinä on nyt meidän uusimman tutkimushankkeen yhteydessä esiin nousseita asioita, että vanhemmat itse ovat nostaneet esiin, kun on kysytty avoimilla kysymyksillä heidän arjestaan ja jaksamisestaan, niin monet vanhemmat tässä meidän tutkimushankkeessa toi esiin yksinäisyyden, mikä tänäänkin tuli useammassa puheenvuorossa esiin vanhempien jaksamisen taustalla vaikuttavana tekijänä. Eli näyttäisi siltä, että Suomessa monet vanhemmat ja erityisesti äidit kokee yksinäisyyttä. Ja tämä liittyy myös tähän pärjäämisen kulttuuriin, että ei ehkä uskalleta edes lähteä hakemaan apua tai lähteä tunnustamaan sitä, että ollaan yksin, kuin
on tämä tietty pärjäämisen kulttuuri, että ei tiedetä, että onko se edes sallittua myöntää sitä, että kokee yksinäisyyttä tai tämmöisiä kielteisiä tunteita. Ja myös nostettiin esiin sitten vaikeutta saada apua kuormittuneeseen perhetilanteeseen ja kokemus siitä, että ei tule kuulluksi, jos näistä asioista puhuu tai niitä nostaa esiin. Jotkut toivat esille sitä, että vastaus saattaa olla vaikkapa neuvolassa se, että no tämä nyt kuuluu tähän pikkulapsiaikaan, että koita kestää. Niin sehän on omiaan sitten lisäämään sitä kokemusta, että ei tule kuulluksi. Ja sitten tuotiin myös esille yhteiskunnan ristiriitaiset vaatimukset vanhemmille. Että koettiin, että yhtäältä kannustetaan työelämään ja pitäisi edetä uralla ja tehdä sitä sun tätä. Ja toisaalta sitten panostaa laadukkaaseen aikaan perheen kanssa ja olla tietoinen hyvistä kasvatusmenetelmistä ja pitää huolta lasten fyysisestä terveydestä ja ruokavaliosta ja vaikka mistä. Eli tämmöistä moneen suuntaan repeämisestä. Monet vanhemmat antavat viitettä näissä vastauksissaan. Jos mennään seuraavaan diaan, nyt mulla aikanäköjä näyttää ylittymään tässä kohtaa, niin ihan otan vain pari diaa enää. Mutta tämän näytän nyt keväällä, kun oli tämä COVID-19 poikkeusaika, koulut ja päiväkodit olivat kiinni ja monet vanhemmat tekivät etätöitä, niin tehtiin myös kysely suomalaisvanhemmille heidän jaksamisestaan. Ja tässä yhteydessä kysyttiin myös näistä kaltoinkohtelusta lapsia kohtaan. Ja tässä on näytettynä, missä määrin vanhemmat raportoivat erilaisia kaltoinkohtelun muotoja. Ja nyt sinisellä tässä näyttäytyy nämä henkisen väkivallan muodot. Ja näytti siltä, että tämä itse asiassa oli aika yleistä nyt viime keväänä. En tiedä, ei ole vertailukohtaa aiempaa, mutta siellä nyt viikoittain tuommoinen reilu 15% kertoi sanovansa lapsille asioita tai katuu jälkikäteen uhkailua, loukkaamista, typerien lempinimien käyttämistä ja niin poispäin. Ja sitten myös sitä laiminlyöntiä ja fyysistä väkivaltaa esiintyi kuukausittain ja osalla perheestä jopa viikoittain. Mutta ei tästä sen enempää tässä, vaan halusin tuoda esiin tämän, että tätä meillä esiintyy ja yllättävän paljonkin, että kaikki näissä noin 44% raportoi kuukausittain tai useammin henkisen väkivallan kategoriaan kuuluvia toimintatapoja. Ja tämä oli yhteydessä tähän vanhemmuuden uupumukseen tässä tutkimuksessa hyvinkin merkittävällä tavalla. Mutta jos mennään sitten ihan tähän toiseksi viimeiseen dian, niin haluaisin tuoda esiin tässä lopuksi, että tässä meidän oman tutkimushankkeen pohjalla on myös kehitetty näitä konkreettisia menetelmiä, millä voitaisiin ottaa puheeksi tätä vanhemmuuden uupumusta ja sitä kautta sitten puuttua tähän henkiseen väkivaltaan. Eli tämmöinen niin kutsuttu VAU-seula, vanhemmuuden uupumusseula. Ja tänään on esitetty näitä muitakin hyviä menetelmiä ja ajattelisin, että tämä menetelmä näiden muiden menetelmien rinnalla voisi olla yksi keino ottaa keskusteluun näitä asioita, jotka sitten tämän henkisen väkivallan taustalla vaikuttaa ja myös auttaa niin kuin tuomaan esiin sitä, että mitä perheessä tapahtuu ja tuoda myös ehkä vanhemmille olon siitä kuulluksi tulemisesta. Eli tämä on tämmöinen yksinkertainen 5 osion seula ja tässä jos vanhempi yhteenkään näistä kysymyksistä, joita tässä nyt on esitetty, reagoi vaihtoehdolla A, niin voidaan ajatella, että hänellä esiintyy tällaista vanhemmuuden uupumusta ja silloin tarvitaan toimenpiteitä ja tämän seulan mukana on sitten erilaisia toimintaohjeita siitä, miten vanhemman kanssa voidaan keskustelussa edetä ja minkälaisia toimenpiteitä sitten lähteä toteuttamaan. Olennaista uupuneen vanhemman kohdalla on se, että häntä ei saa jättää yksin. Eli uupunut vanhempi ei itse jaksa lähteä hakemaan itselleen apua. Ja sen takia tämän seulan yhteydessä, kun tämä tehdään, niin terveydenhoitohenkilöstön tai kuka sitten onkaan tätä tekemässä, tulee siinä yhdessä vanhemman kanssa lähteä miettimään niitä keinoja, mitä tilanteelle voidaan tehdä. Ja ihan viimeisenä slaidina sitten tässä nyt aikani ylittäneenä
haluaisin todeta sekä tämän oman puheenvuoroni päätteeksi, että sitten yhteenvetäen näitä aiempia puheenvuoroja, että itselleni on piirtynyt tämän alueen puheenvuoroja kuunnellessa ja tutkimuksen perusteella näkemys, että vain vanhempi, joka itse voi hyvin, kykenee tarjoamaan lapselle emotionaalisesti lämpimän ja tukevan kasvuympäristön. Ja sen takia mietittäessä keinoja lasten kehityksen tukemiseksi olisikin mietittävä keinoja vanhempien hyvinvoinnin tukemiseksi. Tämä on se ennaltaehkäisevä toimi, jota tässä nyt tarvitaan. Kiitos vielä kaikille puhujille puolestani ja THL:lle tämän tilaisuuden järjestämisestä. Kiitos.